Huomenta. Joo, piti olla ennen aurinkonousua liikenteessä, mutta niinhän siinä kävi perinteisesti, että aurinko kerkisi ennemmin ylhäällä kuin itse. Joo. Minä ruvetaan tämä ikä painamaan, ettei enää aamulla virkenä niin nopeasti. Joo, tosiaan oikein hyvää tiistai-aamua kaikille ja mehtässä olla. Ja hankikin jopa kantoi ainakin tähän asti kävellä, mihinkä nyt on kävellyt. Että ei mitään, lähdetään eteenpäin. Ja vähän haaveilen, että kun on tässä näitä kevätpäiviä jo ollut, tai tämmöisiä keväisempiä päiviä, ei mikään kevät vielä kunnolla ole, mutta että olisi noita mettäkanalinnun ääniä voisi kuulua, mutta ei ainakaan aivan heti kuulu. Katsotaan miten homma etenee. Mä katsoin, että joku elukka meni tuolla, mutta olisiko se ollut lintu se kuitenkin? No en tiedä, no mikä oli. Joo, tosiaan niin lähdetään eteenpäin. Katsotaan mitä näkyy. No niin, melko hiljastahan tuo näyttää taas olevan. Ja joo, mutta kyllä täältä vaikka noin alhaalta paistaa aurinko vielä tällä hetkellä, niin kyllä siinä ne kevään lämpösäteet tuntuu, ainakin tämmöisenä päivänä. Tosi ylihuomiseksi vai huomiseksi, kun peräti luvattiin jo uutta lunta ja vettäkin sitten mahdollisesti seassa. Räntää, lunta, vettä. Eli niitä kevään normaaleja argumentteja, tosiaan kun niitä kevään niitä, millä se kevät tulo ja kesä, voi hitsi kun oli vaikea sanoa. Joo, aamulla oli pakkasta, niin lähtiessä niin semmonen kello kerkisi siihen, se oli varmaan jo, kun se yli 7 taisi jo mennä ennen kuin mä pääsin lähteä, että niin, matkahan meni joku 20 minuuttia, että ei pitkä matka ei ollut kyllä. Niin mitäs mä olin sanomassa? Niin, eli oli aamulla niin 13 astetta pakkasta ja mutta tosiaan tuule ei, niin eihän tämähän on niinku kesäkeli ja tosiaan tuo hanke nyt kestää näköjään ainakin vielä toistaiseksi kävellä, että nopeaa se pehmenee sitten kun siinä ei vahva se jää ole, mutta tässä on että suojapäiviä ollut, niin ehkä se on vähän siitä lisää kovettunut tuo pinta. Joo, ajattelin lähteä kiertää mettäreunoja pitkin tuolta, mitä takana näkyy, ja mennä tuonne ja pariin saareen taas ja semmoista.
Katsoo näitäkin maisemia, mitä tässä on. Ja vaikka nämä on sillä lailla tuttuja, tullut kuluttua moneen kertaan ja niin kesällä kuin talvellakin ja sillä lailla, mutta kyllä niin kuin väkisin tulee mieleen, niin kuinka ainutlaatuinen luonto meillä vielä on. Kyllä tästä kannattaa pitää tämmöistä isänmaasta kukaan kiinni. Monissa maissa ei näin kauniita maisemia pääse talviaikanakaan katselemaan ja kokemaan tätä kevään tuloa tällä lailla. Ja joko ikuista sadetta tai sitten aina kuuma tai semmonen, niin ei se kausi hääviä. Tosin tässäkin on välillä omat haasteensa, mutta kyllähän me nyt suomalaiset ollaan niin karastuneita, että me selvitään tästä. Tää on se, missä suomalaisen sielun lepää tämmöisissä maisemissa. Tämmöisissä ilmassa varsinkin vielä, niin näistähän pitää ottaa kaikki irti. Vaikka vähän nokkakin vuotaa, mutta se kuuluu asia. Joo, kohti saaria varmaan että seuraavaksi tuosta niemen kärjen takaa sitten. Ja tuo niemen kärjen mikä tossa. Ja ei siinä. Joo, mä en ole täällä juuri ennen käynyt tällä puolella kovin kauhean paljon, mutta tuossa pitäisi olla semmonen kuin Varpoosaari. Ja tuolla takana on mäki, missä on talo, niin musta on joku iso lahtikohan tämä on nimeltä oikein viralliselta nimeltä tässä tämä paikka. Että seurasin noita saukojälkeä tuossa rannassa taas, niin siinä oli aika tuoreekin jäljet, mutta mä en nyt ruvennut kuvailemaan. Olisiko ollut yöllä vähän liikenteessä. Sikamakkeet eli tosiaan kävellä ja täällä näkee Mönkiälläkin joku ajellut, kun Mönkiä jäljet tossa. Vettäkin näköjään vähän välillä yltää jäälle tullut. Niin sitähän oli siinä vesvälissä kun mä kävin niin 15 senttiä, mutta se on nyt jäätynyt tosiaan. Joo, käydään tuossa saarella katsomassa, niin mennään sieltä sitten vaikka tolle saarelle ja sieltä tonne saarelle ja seuraavalle saarelle ja seuraavalle saarelle ja sitten tuolla voidaan vaikka evästellä tuolla Keskisaaressa. Joo. No niin, ja kattokaapas kun pienää yllätyksenä mä en tiedäkään, että tässä saaressa on tämmönen kota ja siellä onkin rosteripiiput ja kaikki. Mutta tää taitaa olla olisiko tää joku yksityinen juttu. Mutta kyllä tää varmaan saa katsomassa käydä. Sehän voi olla vaikka se on lukos. Ressu oikein päällä, niin se on oikein vähän suojattukin. Joo, kurkasin tuonne kotahan ja katsoo, mutta kyllä mä tulkittiin, että se on jonkun yksityinen paikka, niin joo, tuossa olisi tommonen vähän isompikin saari, mutta en tarvitse tonne mennä. Mutta mä menen nyt vaikka käymään tossa noin. Vai menisinkö? Vai menkö suoraan tonne? No mennään nyt tohon ja mennään sieltä sitten tuonne noille 2-3 muulle pikkusaarelle. No niin, täällä kulkee tämmönen virallinen jäätiekin sitten oikein ja aika lipoosen näköinen tie, kun se on suoraan. No, vähän varjoa siinä, mutta joo. Siinä olisi nöpojille mukava rata päästellä. En kuitenkaan yllytä tulemaan jäälle autolla. Jokainen ottaa sitten se oma vastuu. Siinä ei kyllä mikään vakuutus sitten kyllä ole helpostikaan, koska tämä tuskin on virallinen jäätie. No niin, tää mihinkä mä tulin,
No ensiksi niin ei nyt ole ehkä ollutkaan ihan varsinainen saari enää. Sekin tommosen lahdeman tuo järvi tonne, mutta sitten tästä kun lähdetään menemään tonne, niin tuossa on ehkä pieni kosteikko ja sitten on jo tuossa mantereessa kiinni tuolla, tai niin sanotusti rannassa kiinni tuolla sitten. Joo, luulosta näin hienolla ilmalla. Jotakin keväistä linnunlaulua kuulostaa jotakin, mutta ja sitten mä en vaan kuule. Mä en noita pikkulintuja katara kuulla enää. Hullu Jussi siellä kolistolla on johonkin. Ainut luonnon ääni. Mettäautoteitä varmaan. Joo, uskon niin. Joo, ei tosiaan, niin eikä se näy. Kaksi varista on nähnyt. No joo, ja niinhän se oli, kun mä arvelinkin, niin se oli kiinni tässä rannassa. Ja tosiaan rantaviivaa sitten tossa. Rantaviivaa tossa sitten tosiaan jatkuu. Mutta seuraava kohde nyt on toi. Tästä ei joku hyvä, ettei kivellä heitä tuohon saarelle. Niin. Tosiaan niin. Tuossa voitaisiin ehkä napata jotain pikku huikopallaa. No niin, tehdään vasta pieni yleiskatsaus. Eli toi vasemmalla toi, mikä on tummat niin ne kuusia vai mäntyjä, taitaa olla mäntyjä, niin ne larvat, niin eikä jossakin, missähän ne näkyisi. Tossa sormen kohdalla. Niin sen takaa mä oon tullut rantaa pitkin tuolta ja sitten tosiaan niin mennyt Taimasen mettäreunaa tuolla, jääreunaa tuolla ja sitten mennyt tonne mutkan taakse. Sitten tonne perälle, missä näkyy tuolla toi jonkinlainen pieni larva, tommonen häkkyrä ja siitä sitten niin tuonne Takimaiselle saarelle, sitten tuolle isommalle saarelle ja sitten kiertänyt tuolta noin tosta sitten jos ei puolesta välistä suurin piirtein ja ton ajotie ylitte ja sitten tuolle saarelle ja rantaa pitkin ja sitten tosiaan nyt tullut tähän mikä mä aion mennä evästelemään sen sitten tähän äärelle. Elikkä tälle niin pikkusaarelle sitä aion mennä tässä käymään. Joo, ja siitä se tosiaan varmaan tonne missä ne näkyy ne larvukset tuolla niin. Elikkä nyt se on tuolla oikea reunas niin sinne sitten ja siellä on se pöytä ja penkki ja se missä mä yleensä aina evästelen, mutta mä teen nyt poikkeuksen. Kokeillaan, mä saan yhtään palamaan siihen. Komia tauttupuukko. Vähän on nihkeä olaisia puita, mutta katsotaan kuinka meidän käy. Mulla muuta ottaisi tarkoitus, mulla on pari lihapiirakkoa, niin mä sain sitä lämmitettyä. Saisin ne lämmitettyä ne pari lihapiirakkaa tosiaan. Se olisi jo paljon. Edinpäin tuonne. Joo, kyllä siitä hitaasti, mutta varmasti.
Hitaasti, mutta varmasti. Tosiaan ei mitään muuta, sais vaan tuota juurikin hyvä kiinni. Anna vielä tunkikapula. Niin. Mikä siinä on? Äkkiä piirakat. Joo, kyllä hauska tässä kukaan. Piirakat lämpöiseksi saada. No ja mä nyt jo kuumia. Joo, ei se hävitä, ettei se valaki aloitko se. Sillä saa sitten pääsee niin sanotusti tavoitteeseen. Oo, tiedä kestääkö tää mun kippo kuinka kuumuutta sitten mutta. Niin, täällä on kukaan piirakan kuumina ja tehdään jaloille tilaa. No täällä tämmönen istuu aloitankin vielä. Joo, hyvin onnistunut piirakoita lämmittänyt. Toivottavasti on mun muovikippu, ei mene vaan kuppuralle. Oi. Joo, kuukka. Joo, kuukka. Nyt voi ottaa lakin pois päästä. Tällä. Sitten mulla on kuulkaa ihan pieni pala, niin mä tein eilen itse tämmöstä omenakakkua. Mutta siitä nyt, joo, kyllä hyvin lämpöistä tämä ainakin. Toinen melkein kärähti. On se lämmintä. Se on hyvä. Kohta jaksaa taas mennä. Ja vaan se on hyvä. Joo, siellä joku painaa Sessen kanssa menemään tuolla. Sessen kanssa joku menee siellä. Aika aukana. Tuolla vähän näkyy ruskia takkia. Koira katos. Koira on jo kotona. No niin, ja siinä näkyy seuraamuksia, että kun jää elää, niin tulee näitä railoja sitten rupeaa, aika niinku lumirailoja tässä vaiheessa tietenkin. Ja miksei tietysti totta kai se on ne jääskin, mutta niin. Näitä rupeaa sitten syntymään. Joo, mutta kyllä sitä vaan tämmöisessä vähän kadussakin luonnossa, niin kyllä siinä hienoja yksityiskohtia on näkyy, että vaikka on toki vähän tämmöisen hiljasta ja jälkeen ja tuntuu, että ei sillä lailla niinku vaan sitä karua talvista luontoa vielä, onko se sitten niin karua välttämättä, niin sitä piisaa. Mutta kyllä on ollut niin mahtava päivä, tai on edelleenkin. Ja aurinko lämmittää siis tosi paljon.
Harmi, kun se ei tule säilymään, niin vielä näin. Joo, kyllä täällä on, vaikka ei tosiaan niin ole mitään hirveitä kokemuksia tullut tältä reissulta sillä lailla, mutta olisi hyvät evästelyt ja sellaiset ja kaikki. Ja hienot näkymät, mutta niin kyllä on niin kuin nauttinut joka hetkestä kuitenkin sillä lailla. Mutta tosiaan niin kyllä joka hetkestä on kyllä nauttinut, ja nautin edelleenkin. On tässä vielä matkaa. Kyllä. Niin, siinä on käynyt joku joskus vähän pilkkihommissa tossa kohtaa. Siitä on jo aikaa näköjään vierähtänyt, kun tuossa reijäskin ainakin, ei tiedä kuinka vauja onkaan siellä. Yli 5 senttiä varmaan. Elikkä äsken näkyy tämmöisiä painautumia, niin siinäkin vähän heikkoa, mutta tässä on tämä Letokonin 2 semmoista ilmeisesti lähdepaikkaa niin nää ei jäädy edes talvella. Et ei tässä nyt niinku vettä näy pinnalla, mutta niin kuin tuokin, niin katsoo sitä, niin se on aivan tuollainen, on se nyt varmaan tällä hetkellä jääs, mutta vähän pinnassa, mutta niin lämmin paikka kuitenkin. Ja mä en muista, mä oon jompaan kumpaan näistä pudonnut kerran tai niinku, en nyt siitä niinku uponut, mutta niinku, et kenkä hörppäs vettä kun meni lumen läpi. Ja mä en muistanut, ja oliko sulla vähän paljon lunta vielä, ja oli semmonen puolihankikeli kans silloin, niin putosi jompaan kumpaan. Tuolla on muuten 3. vielä tuolla, ja sitten tuollakin taitaa olla vielä 1 paikka. Mutta nämä 2 on niinku kaikista tämmöisiä pahimpia tässä, tai ei ne nyt pahoja ole, mutta just niin tällaista. Siellä ihan vihertää jo tuolla kuinka lähdetään uskotaan mennä, niin tuolla pusikon keskellä, niin siellä ihan vihriä ja pukkaa. Joo, täytyy sanoa, että pikkusen semmonen poikkeuksellinen reissu kaikin puolin, että se 200 kilometriä tunnissa se tuulikaan on tänä päivänä vielä toteutunut, niin mikä yleensä alkaa heti, kun mä lähden pihalle tai jokin mettähän tai johonkin. Niin aika lailla tyynänä on pysynyt, että pikkusen tuolla avomeella kävi semmonen aaviseksi verran viimaa, että huomasi, että semmonen ilmavirta käy, mutta eipä juuri muuta. Kyllä, semmoista. No, mä oon tässä jo paluumatkalla ja vedän vähän henkeä tässä.